Vais on emokki täällä taas ja Five Nights at Freddy's 3 taas. Lord Game. En oo pelannut tätä itse asiassa yhtään eteenpäin. En oo pelannut muutamaa kuukautta ei voi sanoa. Mä en muista sanonko mä siis tässä ykkösvideossa, että tää on koko versio lima. Mä pelaan vitosyöhön saakka, eli niin kuin nimessä voi päätellä, Five Nights. Ei! Voi jumala, mä laitan tänne kamera 9. Mennä kymppiin. Älä sitten katoa minnekään. Ja sitten päädyt tänne sinne. Sitten sinne meni äänet. Voi herranjestas. Tämmönen jäljellä, että kun korjaa näitä, niin ei pysty laittamaan exittiä tosta noin, että missä se on? Mä näin sen tuolla. Odotetaan. Ja. Tänne. Näyttäkö siellä ikkunassa? Ikkunassa näkyy kaveri. Freddy, älä tule tänne. Psst. Pois. Pois. Sitä ei saa napsauttaa tai edes katsoa. Aika se kauan. Kaikki eniten tämä herkimä säikähän on Foxy. Foxy tulee aina silleen yllättäen. Sika, Mangle, Springtrap, Puppet ja Freddy ja Balloonboy ei oo niin pelottavia. Tuuppas nyt. Noniin. Kaksi kertaa on tullut jo video verran. Ja Marionetti tulee tänne. Sika tonne. Springtrap tietenkin ovesta. Ja sitten Mangle tuli sieltä ovesta. Oot se kamera 4 vai 5? Tuli 4. Hei. Vittu se on. Vittu se on. Sama missä. Hei saamari. Oi! Onks se tossa säikähti? Come on! Sydänkohtaus iskee. Joo, videon nimi Sydänkohtaus iskee. Miten mä muistin, että tää olisi näin vaikea tää 3? Mun muistaakseni tää on ihan lälly. Tai sitten mä en ole pitkään aikaa. Sillä on muuten se yksi syy varmaan, että miksi mä kuolin just äsken. Kaikkein harvinaisia on, että tulee 4 jumpscarea yhtä aikaa. Tai siis silleen järjestyksessä. Itelle on tullut 2 niin kuin tässä äsken tulikin. Myös on mulla saattaa tulla muuten 3 jumpscarea yhtä aikaa. Tässä on Balloonboy, Freddy ja Springtrap. Ja myös Foxykin on varmaan ollut silleen osallistuneena siihen. Mangle ja Puppet ei tee niinkään jumpscarea, vaan silleen Puppet tulee eteen ja Mangle rikkoo äänet. Ja sitten Foxy, Freddy ja Springtrap tulee naamalla.
Tupas tonne. Tupas! Miksi et sä mene sinne? Come on. Really? No niin, meni se sinne. Jos näette, niin se on tuolla sinisen palkin takana. Ja nyt se meni aika nopeasti pois sieltä. Kantti muda tossa. Se on aina se huono juttu, kun nuo lähtee sille errorille. Silloin tuo saattaa kadota ihan minne vaan. Niin kuin äskenkin sinä, ennen kuin mä kuolin, niin mä olin korjaamassa, että se katosi yhtäkkiä. Sitten tuli Freddy ja sitten se tuli se Springtrap. Tupas tonne. Mene nyt sinne. Voitko sä Ballon Boy kutsua siellä? Et sitten kuullut. Mä niin toivon, että se ei mene ventteihin. Jos se menee ja tulee tänne, sitten mä kuolen. Missä se on? Tuolla. Hyvä. Mihin se meni? Siellä. Hyvä. Kello on 2 aamulla ja yö 3. Yritän ainakin tuohon yö 4 päästä. Joo, yö 4. Onko se 4 kertaa voi käyttää tätä ääntä ainakin tässä yö 3. Näin jää Ballon Boy. Mihin se nyt katosi? Come on, taas. Sieltä. No koko ajan silleen, apua, missä se on? Mä kutsuin sut äsken tonne, etkä sä tullut. Ja nyt meni video, eli kamera. Ja nyt meni ventit. Ja se on siellä. Ja pysy siellä niin kauan kun mä korjaan ventit. Ventit on just tota, että tulee punainen valo. No niin, se on siellä vielä. Hyvä. Ja laitetaan se kiinni. Näin, et pääse. Jes, kohta. Vielä 2 tuntia. Tupas tänne. Tupas. Sitten älä tuu mun huoneeseen vaan. Mene sinne. Niin, mene kameran kupiin ja osaa siellä. Mun sormenikin. Ja siellä menee Freddy taas. Joka ei ole yhtään kivaa, koska audio pitäisi korjata. Toivottavasti se ei tee jumpscarea, kun mä korjaan tätä. Ei tee hyvä. Ei, se on siellä. Ja sinne menee heti video vaihteeksi. 2 tuntia edelleen. Se saattaa mennä minuutteina oikeesti. Eli 6 minuuttia periaatteessa. Veikka, että se menee minuutteina. Joku tuo Daptric. No niin. Tai sitten en minä tiedä missä vaiheessa ne vaihtuu aina. Aika ei vaihdu 2 ainakaan. No niin, enää tunti. Tunti enää. Springtrap, älä tapa mua, please. Mä oon viaton ihminen. No sinne meni ventit. No se on tuolla nyt, että ei oo hätää. Ei kamera! Nyt tulee Foxy, mä tiedän sen. Jos on liian kauan aikaa jossain paikassa, tulee Foxy. Ei tullut. Mä katsoin, että tabletit on telkkariin päin. Noin se on vähän silleen, että mä en näkisi sitä jumpscaria. Mutta ei ihan telkkariin päin. Jotain. Please, vaihu. Yes! Mun iloinen. Yes! Nyt on 2 lasia.
Ja pelataan minipeli vielä niin sitten. Mikäs minipeli? Annetaan tää. Tässä on tää hyvä juttu. Se menikin tästä lapsesta. Ei kannata mennä tuosta ovesta. Springtrap ja Golden Freddy eli Fred Bear kait. Joo, tää on Fred. No Golden Freddy että Fred Bear. Joo, se on periaatteessa sama. Joo, se on sama tyyppi. Olikin tuonne ylös pääs, mutta mä en muista enää mistä. Se oli Springtrap. Ja Golden Freddy ja lapsi. Tuli hyvin surullinen musiikki. No, tää video taisi olla tässä, joten paina peukkuilla, jos tykkäsitte. Peukkuilla, jos ette tykänneet. Kommentoikaa, jos on jotain asiaa. Ja se olisi nyt moro.